Se piha kävi pieneksi ja mun mielen maisema vieheeksi. Tuo ajanjakso ja muutamat vuodet sen jälkeen niin tuntuvat semmoiselta niin kuin kaikkein täysimmiltä. Mahdottoman tämmöistä niin kuin vilkasta elämää ja meille se oli kauhean mieluista. Päällimmäisenä on tavallaan niin kuin ikävä. Ihan mielellään sitä ottaisi sen ajat takaisin. Selitti kaiken tän minulle auki. Siinä ollaan tuolla Kemijokivarressa Liedakkalassa appivanhempieni mökillä. Ja meitä oli siinä meidän perhe. Minä Maija ja isä Tommi ja tyttö Riitta. Me tultiin niin kuin silloin kesällä 79, kun Riitta oli syntynyt, niin me tultiin muistaakseni juhannusviikolla ja me lähdettiin pois. Sen päivän mä kyllä aina muistan, että me lähdettiin pois 23.8. Silloin oli lämmin elokuu. Ruskeat vaunut ja Tommilla on ruskeat housut ja laiha äiti, jolla on myös ruskeat housut. Jos mä ajattelen vaikka sen vuoden, niin tätä äitiyspakkausta, sekin oli aika ruskea. Mutta tosi jännä, mikähän tuossa pallaa. Siitä ei kyllä saa selvää. Grillaushomma oli niitä Tommin hommia ja vaikka mä en kyllä nyt ymmärrä mitä siinä tehtiin, koska se nyt ei niin ruualta näyttänyt, mutta jotakin. Elämä siellä mökillä oli mahdottoman sosiaalista. Se oli sitä vaihtelua. Olihan se kuitenkin semmoista niin kuin todella erityistä. Mökillä olemiseen liittyi kyllä aika paljon juhlimistakin. Että siihen aikaan se oli oikeastaan, voi sanoa, että paljon railakkaampaa kuin nykyisin. Nykyaikana ehkä niin tuo vaunu ja olutpullo noin lähekkäin, niin ei ehkä ole niin tavallista. Mutta. Ja Riittahan se oli semmoinen keskipiste. Aina kun joku tuli, niin aina ne ensimmäisenä meni Riittaa katsoa. Ja Riitta oli siis semmoinen, että sitä kesti katsoa, siis se ei ujostellut. Saunassakin Riitta kävi jo, olisiko se, niin, mummo vei juhannuksena. Eli juhannuksena se oli justiinsa 3 kuukautta. Siihen aikaan se saunajuttu oli semmoinen, että sanottiin, että joko se on käynyt saunassa. Mulla oli sanottu sillä tavalla tuolla lääkärissä, että et sinä saa koskaan lapsia, ei näillä heväillä ei lapsia synnytetä. Äitiys ei ollut se juttu, jonka mä kuvittelin kuuluvan mun tulevaisuuteen. Ja sitten kun tässä sitten tapahtui tämmöinen ihana yllätys, tämä melkoisen täydellinen lapsi. Mä tavallaan muistin, että me oltiin niin kuin aina oli muita ja Tommi oli poikien kanssa tuolla ja mä olin tyttöjen kanssa täällä ja vaunut oli yleensä aina siinä missä ne tytöt oli. Niin tämä oli niin kuin kauhean mukava, että me tavallaan oltiin niin kuin yhteisellä asialla. Eli meillä oli siinä se meidän yhteinen lapsi. Jaha, tuostakaan nyt ei ole niin kauhean kiinnostunut, että olisiko se kuitenkin tuosta isästä ollut enämpi kiinnostunut. Mehän erosimme, että Riitta oli silloin 9-vuotias. Sen takia mulla on ollut tietenkin vähän vaikea muistellakin. Mutta tämä loppuhan oli surullinen, niin se on tavallaan tuntuu hirveältä sanoa, että on helpompi muistella, kun Tommia ei enää ole. Että se ajatukset siitä ei ole enää niin ristiriitaisia. Tommi eli loppuelämänsä Jyväskylässä, missä hän sitten kuoli syöpään vuonna 19. Hänen ihan viimeisiä sanojansa on ollut, että en mä olisi tätä halunnut, että kyllä mä olisin vielä halunnut elää. Mäkin olisin toivonut, että minun kaikilla lapsilla olisi ollut vielä pappa. Ja sitten se, että se olisi saanut niin kuin nähdä samoja asioita, mitä esimerkiksi mä näen. Me ei ole nimittäin missään nimessä epäonnistuttu, siis niin kuin näiden jälkeläisten suhteen. Kyllä se niin kuin semmoinen Tommin elämä ykköspaikka varmasti oli. Mietitään, että tuon hetken Maija olisi sun nenä edessä. Jos sun pitäisi joku neuvo tai elämänohje antaa sille, niin mitä sä sanoisit? Mene terapiaan.
Että mähän olen tosi myöhään tajunnut, että mulla on ihan lapsesta asti ollut ADHD. Mä oon ollut liian puhelias. Ja liian puhelias on tämmöinen vähän hullu ristiriita sen kanssa, että on sitten myös mahdottoman arka. Semmoinen niin kuin arkuus olla jotakin. Sisko, joka on mua vuoden nuorempi, ollut aina semmoinen tasaisempi ja rauhallisempi, niin muahan verrattiin aina ja sanottiin, että no Liisakin osaa olla, niin miksi et sä osaisi? 50-luvulla tyyli oli se, että lapsella ei oikeastaan paljon ollut muuta kuin se ei. Ja sitten kun meni kouluun, niin koulussahan oli sama juttu. Koulussahan oli kiltit ja vähemmän kiltit. Ja mä kun olin hirveän vilkas ja puhelias, niin mä vielä varmaan lähempänä 60, kohta eläkeläinen, kun mä olen vieläkin kuullut täällä takaraivossani sen, että Maija älä. Minun äiti on tuolla viimeisenä päivänänsä sanonut, että kun olisi tajunnut, että mä oon tarvinnut apua silloin. Äitihän ei tiennyt, mutta se tuntui niin pahalta vaan. Toisaalta ihanalta ja pahalta siis se, että äiti on tajunnut silloin, kun mä oon ollut parikymppinen, 19-vuotias. Tämmöisten muistojen takiakin kyllä aivan ihanaa, että se mökki on siellä vielä, vaikka on ollut monenlaista ajatusta siitä, että mitä sen kanssa pitäisi tehdä. Tytöistä on tosi kiva laittaa siihen rantakoivuun lyhty roikkumaan ja kynttilä sinne palamaan. Isän tuhkat on siinä koivun juuressa. Tuo filmi kyllä liikuttaa mua niin, että tuntuu semmoisena niin sornaisena tykytyksenä, joka ei varmaan ihan äkkiä mene ohi. Tuntuu, että sillä kesänä ei paljon sataan. Vaikka vannoin, että mä palaisin tuolle ahtaalle pihalle takaisin. Terapia olisi ollut ainut mahdollisuus päästä kiinni siihen ongelmaan, mikä mulla oli. Toivoisin, että ihmisten ei tarvitsisi räpiköidä tällä tavalla tätä elämää läpi, kun mä oon räpiköinyt. Eli apua kannattaa hakea. Alkoi matkani kotiin päin. Ehkä tää päivä kun yksin sä oot, on se päivä kun taivaalle ilmaantuu. Kristallipallo valtava, joka on täytetty loppulauseella. Ehkä tää päivä kun yksin sä oot, on se päivä kun taivaalla kirkastuu. Puiden latvoista putoaa ne laulut, jotka meinasit unohtaa. Ehkä tää päivä kun yksin sä oot, on se päivä kun taivaalla kirkastuu. Kiitos kun katsoit Oodi Muistoille pilottijakson. Jos tällainen sisältö kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen. Jatko on tosin melko avoin tällä hetkellä ja riippuu tietenkin paljon itsestä, mutta myös teistä, eli esiintyjiä tarvitaan. Jos tuntuu yhtään, että voisit olla kiinnostunut, niin laita viestiä. Eli sulta löytyy kotifilmiä tai jotain muuta muistiaineistoa. Mutta ennen kaikkea sulta löytyy tarinaa, eli kokemuksia, joita voisit jakaa. Lisätietoa löytyy tämän videon kuvauksesta. Ja loppuun haluaisin kiittää vielä audiovisuaalisen kulttuurin edistämiskeskusta eli AVEKkia konseptiavustuksesta.